Maailmakylässä radio. Pysy kuulolla. Kehitysjärjestöt auttavat koronapandemian keskellä etenkin kaikista heikoimmassa asemassa olevia. Me keskustellaan tänään järjestöjen roolista ja myös kehitysrahoituksesta tässä pandemiassa. Tervetuloa mukaan ulkoministeriön kansalaisyhteiskuntayksikön päällikkö Riina-Riikka Heikka. Tervehdys, mukana. Mukava olla keskustelemassa tänään. Ja tervetuloa myös Fingon kehityspolitiikan asiantuntija Niina Tenhio. Kiitos. Hei, otetaan tähän ihan keskusteluun alkuun vielä muutama esimerkki järjestöjen työstä. Järjestöt ovat ehkäisseet koronaviruksen leviämistä pakolaisalueilla, tukeneet terveydenhuoltoa, järjestäneet radion kautta etäopetusta ja esimerkiksi tarjonneet välttämättömiä tarvikkeita kaikista hädänalaisimmille ihmisille. Mikä on kehitysjärjestöjen rooli tähän pandemian vastaamisessa? Kiitos, Mika. On ihan selvää, että kehitysjärjestöillä on tärkeä rooli ja järjestöt ovat tärkeä osa Suomen tukea koronavastaisessa globaalissa yhteistyössä. Jonkin verran järjestöt ovat jo mukauttaneet toimintaansa tässä itse asiassa vielä aika keskeneräisessä ja epävarmassa tilanteessa, johon meillä kellään ei ole ihan suoria vastauksia, että miten tästä eteenpäin mennään. Mutta järjestöt on jonkin verran mukauttaneet toimintaansa, uudelleen kohdentaneet rahoitusta nimenomaisesti koronatyöhön. Ja me ministeriössä ollaan nyt kehitysjärjestöjen osalta hyväksytty tällä hetkellä noin 3 miljoonan euron edestä tällaisia uudelleenkohdennuksia nimenomaan koronatyöhön. Oikeastaan mä haluaisin nostaa 2 sellaista kokonaisuutta esiin, jotka näen erityisen tärkeänä ja lisäarvona tuovina kokonaisuuksina juuri järjestöjen osalta. Ensimmäinen kokonaisuus on se, että järjestöt ovat paikallisesti läsnä. Heillä on paikallisesti verkostot kunnossa, heillä on paikallisosaamista, vahvuuksia, asiantuntijoita ja tätä kautta he voivat auttaa nimenomaan niitä kaikista heikommassa asemassa olevia ihmisryhmiä, kaikista köyhimmillä ja hauraimmilla alueilla. Tähän on aivan korvaamaton lisäarvo. Ja toinen lisäarvo, joka korostuu yleisesti, mutta myös nyt ihan erityisesti, niin on se, mitä työtä järjestöt tekevät paikallisen kansalaisyhteiskunnan toimintatilan eteen. Ja tämä vaikuttaa tietenkin suoraan myös demokratiakehityksen tukemiseen. Että tavallaan ehkä kiteytetysti voidaan sanoa, että järjestöillä on aikamoinen rooli juuri yhteisöjen kriisin kestävyyden tukemisessa. Entä Niina, mitä sinä ajattelet tästä? Mikä on kehitysjärjestöjen rooli tähän pandemian vastaamisessa? No tuossa Riina-Riikka jo aika lailla tyhjentikin pajatsoa, mutta ehkä haluaisin tähän vielä lisätä sen, että järjestöt on nimenomaan siellä etulinjassa. Että nyt jos katsoo esimerkiksi noita ulkoministeriön rahoituspäätöksiä, niin niistähän aika paljon on mennyt monenkeskisen järjestelmän tukemiseen, niin siinä järjestöt on kuitenkin niitä, jotka just sen läsnäolon takia ja sen takia, että on olemassa olevat paikalliset kumppanuudet, niin pystyy reagoimaan hyvin nopeasti. Eli saman tien, kun on tiedossa, että tämmöinen pandemia on tulossa, niin silloin jo on ryhdytty toimenpiteisiin. Ja esimerkiksi Fingon jäsenjärjestöistä aika monet sanoo, että heidän ne olemassa olevat hankkeet ja ohjelmat, niin vaikka he ei ole hakeneet sitä sopeutusrahaa välttämättä, niin ihan jo niitä toimintoja, mitä on pystytty vaan suinkin jatkamaan, niin niitäkin on jo sopeutettu siihen pandemiaan vastaamiseksi, koska se toimintaympäristö muuttuu. Ja tämä on semmoista, mikä on ihan normaalia toimintaa kehitysjärjestöille, että reagoidaan siihen, miten, minkälaisessa ympäristössä toimitaan. Ja sitten haluaisin vielä tuohon lisäksi, mitä Riina-Riikka sanoi siitä osaamisesta ja valmiuksista ja läsnäolosta, niin siinä on se luottamus tärkeää. Että se on ihan eri asia paikallisesti tunnettu järjestö, joka menee ja kertoo esimerkiksi tietoa. Niin kuin järjestöt on paljon antaneet tietoa naisyrittäjille, että miten he voivat mukauttaa sitä toimintaansa tässä tilanteessa. On antaneet tietoa kotisynnyttäjille, jotka ei pääse sairaalaan. Niin se tiedon, kun se tulee tutuilta ihmisiltä eikä kansainväliseltä järjestön edustajalta, niin se luottamus siihen tietoon on aika erilainen. Niin kehitysjärjestöt niin sanotusti on lähellä ihmisiä ja sen takia on sitten erityisiä valmiuksia tukea tällaisessakin hyvin yllättävässä tilanteessa. Suomessa ulkoministeriö on lisännyt koronan takia monenkeskistä tukea, esimerkiksi Maailman terveysjärjestö WHO:lle. Riina-Riikka, mitä kehitysrahoituksen saralla on tehty tähän pandemiaan vastaamiseksi?
Kiitos. No, tällä hetkellä niin Suomi tukee koronaviruksen vastaisia globaaleja toimia noin 40 miljoonan euron edessä. Ja niin kuin jo mainitsitkin, niin valtaosa näistä kohdennuksista nyt koronatyöhön on tehty monenkeskiselle puolelle. Toinen hyvin merkittävä sektori on ollut humanitaarinen apu, joka ihan kiistatta on tarvinnut lisäresurssointia globaalisti. Tämän lisäksi haluaisin nostaa esiin sitten kansalaisjärjestöille osoitetut joustot, joita olemmekin jo tässä käyneet läpi, mutta me olemme pyrkineet julkistamaan ja julkaisemaan järjestöille joustoja, jotka mahdollistaa nimenomaan muutosehdotusten aika tämmöisen tehokkaan ja ripeän tekemisen ja tätä kautta myös sitten niihin toimintaympäristön haasteisiin vastaamisen sen oman osaamisen ja vahvuuksien ja asiantuntijuuden avulla, mistä Niinakin tuossa äsken meidän keskustelussa jatkoi. Eli näemme, että nämä joustot niin kontribuoivat nyt myös erittäin merkittävästi koronavasteeseen. Samoin se, että me ollaan tämän vuoden osalta poistettu suomalaisilta tuensaajiltamme niin oma rahoitusosuusvaatimus, joka sekin on ollut konkreettinen helpotus näihin toiminta- ja rahoitushaasteisiin. Et näkisin, että myös tämä puoli ja kokonaisuudessaan myös sitten ne kansalaisjärjestöjen kehitysyhteistyöhön osoitetut lisärahoitukset tänä vuonna ohjelmatuen lisärahoituksen kautta ja nyt parhaillaan hanketuen kautta, niin ne myös syöttävät sitten pitkällä tähtäimellä tähän tärkeään työhön. Miten Niina sitten arvioisit järjestöjen näkökulmasta näitä toimia? No joo, me on useamman kehitysjärjestön kanssa näistä keskusteltu ja myöskin mietitty, että mitä muuta vielä voitaisiin tehdä. Ehkä yhteinen semmoinen mielipide on siinä, että on todella hyvä, että monenkeskisen järjestelmän tukemiseen ohjaa Suomi varoja, koska se koordinaatio tämmöisessä kriisitilanteessa on äärimmäisen tärkeää ja YK-järjestöillä on se mandaatti koordinoida toimia. Mutta sitten samaan aikaan me nähdään kuitenkin, että sieltä puuttuu vielä näistä Suomen toiminnoista se suora tuki kansalaisjärjestöille ihan lisärahoituksen muodossa, koska esimerkiksi järjestöt on aikaisemmin, mitä mainitsit Riina-Riikka, tuon hanketukikierroksen, mikä nyt päättyi hetken aikaa sitten, ja sitten toisaalta ohjelmatuki, mitä on aikaisemmin myönnetty, niin näistä tukipäätöksistä näkyy, että järjestöillä on kapasiteettia tehdä huomattavasti enemmän kuin mitä rahoitusta on myönnetty. Niin tässä tilanteessa erityisesti tähän humanitaariseen apuun olisi mahdollista järjestöjenkin tuoda se oma kortensa kekoon. Ja just tuossa alussa, mitä puhuttiin niistä järjestöjen lisäarvosta, mikä on se, että ollaan lähellä, on mahdollista nopeasti reagoida. Niin jos sopeutetaan ainoastaan olemassa olevia toimia, niin ne tarpeet ei häviä minnekään. Eli jos on koulutusohjelma, joka on kestänyt pitkän aikaa jossain tietyssä yhteisössä, niin siitä voidaan tietenkin irrottaa sitä rahoitusta siihen, että pystytään vastaamaan koronapandemiaan. Mutta sitten se jättää sen huolen siihen, että mitä tulevaisuudessa tapahtuu sille varsinaiselle koulutusohjelmalle, koska sitä rahaa ei enää sitten ole siihen työhön, joka toivottavasti aika piankin pystytään jatkamaan sen jälkeen, kun tämä akuutti pandemia menee ohitse. Et ehkä tämä on se yksi huoli. Ja sitten toinen on se, että mitä tapahtuu näille niin kuin paikallisvetoisille kriisivastauksille. Koska YK-järjestelmä, olen itse ollut kahdella eri YK-järjestöllä töissä ja tiedän sen, että vaikka sieltä tehdään todella paljon töitä siihen, että paikallisten ääni kuuluisi, mutta käytännössä YK koordinoi niitä toimia pääasiassa paitsi muiden järjestöjen kesken, kansainvälisten toimijoiden kesken, niin myös sen hallituksen kesken, mutta hallituksen rooli näillä niin kuin erityisesti vaikeasti saavutettavilla alueilla ei aina ole kovin suuri ja ei ole kovin vahva. Ja voi olla myös kriisialueilla sellaisia paikkoja, mihin hallitus ei voi mennä. Et siinä tilanteessa erityisesti korostuu se paikallisten kansalaisjärjestöjen saama suora tuki. Ja siinä taas, jos suomalaiselle järjestölle annetaan rahoitusta, niin suomalainen järjestö pystyy kumppaneitensa kautta toimimaan myös niillä alueilla, missä tämän kyseisen maan hallitus ei välttämättä toimi. Että tämmöisiä näkisin siellä kaksi epäkohtaa, paitsi että lisää suoraa tukea olisi hyvä saada myös kansalaisjärjestöille, joiden työtä myös ministeri Skinnarikin on kiitellyt, niin sitten myös se, että muistetaan, että ne avustustoimenpiteet kussakin maassa olisi myöskin tarpeeksi paikallisvetoisia, että ne vastaa niihin todellisiin tarpeisiin ja ottaa myös huomioon sitten naisten tarpeet, lasten tarpeet, vanhusten ja vammaisten tarpeet. Kiitos. Meillä alkaa tässä aika pikkuhiljaa loppumaan. Jos nyt pitäisi miettiä vielä kehitysyhteistyön näkökulmasta, niin mitkä olisi ne kaikista tärkeimmät seuraavat askeleet? Jos Riina-Riikka haluat vastata tuohon Niinan esittämään kommenttiin. No jos me katsotaan nyt tästä eteenpäin, niin
kyllä nimenomaan se, että me turvataan niin pitkälle kuin mahdollista nyt käynnissä oleva kehitysyhteistyö, huolehditaan pitkäjänteisyydestä, huolehditaan siitä, että meidän kehityspoliittiset painopisteet, jotka ovat muuten varsin kriisin kestäviä, niin kantavat myös tästä eteenpäin ja että Agenda 2030 tavoitteista pidetään kiinni ja ylipäätään nyt jos koskaan, niin kehitysyhteistyön momentum on hyvin korkealla ja globaalia vastuunkantoa tässä keskinäisriippuvuuden yhä lisääntyvässä tilanteessa niin tarvitaan, niin kyllä mä näen, että ne ovat nämä kokonaiselementit ja ylipäätään se hyvä yhteistyö ja tämä niin kuin monitoimijuus, että me ei niin kuin yksin tästä selvitä, ei globaalisti, mutta ei myöskään kansallisesti. Eli siinä mielessä niin tämä yhteistyön painoarvo on hyvin merkittävä. Entä Niina, mitkä on sun mielestä ne kaikista tärkeimmät seuraavat askeleet? No yhteistyö on toki tarpeen ja tiedetään myös se, että tämä kriisi ei tunne rajoja, mutta mä näkisin sen ennen kaikkea pitkällä tähtäimellä niin, että nämä kaikkein vähiten kehittyneet maat sanoo jo nytten, että nämä kriisin vaikutukset ei tule ulottumaan pelkästään yhden vuoden taakse tai kolmen vuoden tai viiden vuoden taakse, vaan tällä niin kuin akuutilla kriisillä on omat vaikutuksensa, mutta erityisesti tämä talouskriisi, mikä uhkaa kansainvälistä kauppaa ja myös tämmöistä ihan niin kuin kansallistakin toimeentulomahdollisuuksia, niin se tulee olemaan se kaikkein suurin ongelma monissa näissä vähiten kehittyneissä maissa. Toinen, mikä uhkaa heitä, on esimerkiksi tämmöiseen niin kuin velkakuoppaan ajautuminen, koska nyt jo on nähty, että joutuu ottamaan huomattavia määriä ulkopuolista velkaa ihan samalla tavalla kuin Suomikin selviytyäkseen näistä haasteista. Niin se, mitä nyt tässä tilanteessa pitäisi tehdä, niin paitsi ajaa entistä voimakkaammin niitä velkahelpotuksia ja ihan suoranaisia velkojen anteeksi antoa näille kaikkein köyhimmille maille, niin kasvattaa sitä kehitysyhteistyön rahoitusta samalla tavalla kuin mainitsit Riina Riikkasen Agenda 2030, niin hallitusohjelmassa todetaan, että Suomi pikkuhiljaa kasvattaa rahoitusta kohti sitä meidän kansainvälistä sitoumusta, ja erityisesti tässä tilanteessa se on tärkeää, että YK on arvioinut, että nyt tarvitaan 20% lisää ODAa, eli tätä kansainvälistä kehitysrahoitusta ihan jokaiselta rahoittajalta, niin se on myös tärkeää sen yhteistyön lisäksi. Tätä keskustelua olisi valtava ilo vielä jatkaa pidemmälle, mutta ikävä kyllä meidän aika on nyt lopussa, joten tässä vaiheessa erittäin suuret kiitokset teille molemmille. Kiitos. Kiitos paljon. Maailmakylässä radio. Pysy kuulolla.